No niin, ja oikein hyvää iltaa. Nyt on kello 8 ja mennään katsomaan, että onko paketteihin tullut mitään. Mä odottelisin, että tänne vihdoinkin tulisi jotain, ja ei. Siis nyt on niinku käynnissä tämä Player Days, minkä ideana on käsittääkseni avata paketteja, mutta paketeissa ei ole mitään, joten pakettien avaamisessa ei ole mitään ideaa, joten mä en nyt ihan tajua tätä, mutta mennään katsomaan, onko objektiveihin ja SPCin tullut mitään. Tän on nykyään tullut Javier Pastor. Siis ihan hyvä pace, ihan hyvä shooting, hyvä passing, hyvä dribbling, ok physical. Mutta Serie A ja Cam, Serie A:ssa on jo se Papu Gomez, hänkin argentinalainen, toki hänen kanssaan. Siis tämä voisi olla ehkä, jos pelaa 4-2-3-1, niin silloinhan tämä voisi olla aivan loistava laita Cami. Näkisin, että sille paikalle on aivan loistava. Mutta sitten taas näkisin tämän linkkaamisen kyllä aika mahdottomaksi, jos ei ole Italian liigan jengiä. Ja ei noista statsitkaan nyt näytä ihan niin huikealta, mutta katsotaan mitä tämä vaatii. 15 peliä pitäisi voittaa, 30 maalia, joita sinä tuossa on nämä samat kuin melkein kaikessa. Eli aika paljon saa kyllä aikaa kuluttaa, että tämän saa. 15 voitossa kestää kuitenkin kauan ja siellä on kuitenkin niitä hikoilijoita aina. Mutta mennään sitten katsomaan, onko tullut mitään kivaa squad building challengeihin. Ja tänne on tullut Edison Cavani. 90 kokonaisuus. Mä odottelin kyllä, että tästä tulee flashback, mutta en ihan, että näin nopeasti. Ja statseilta tämä lappu näyttää, ei nyt ihan miltään huippuhyökkääjältä, mutta ihan varmasti on kyllä niin kuin hauska pelaaja käyttää. Ja 3 tähän skillit, 4 tähän weak foot, siitä plussaa. Strikerilla ei mun mielestä pidä olla välttämättä skillejä, jos se on semmoinen Haaland-tyylinen pelaaja, vaikka esim. Millään, mikä on niin kuin nopea ja uskomaton shooting, niin siinä vaan pelaa sille palloja ja se vetää. Ja näin on sitten pallomaalissa, mutta 6.1 pitkä high. Iteen tykkää high-haista niin kuin strikerilla, koska sitten hiihtää vähän missä sattuu, mutta muuten näyttää oikein hyvältä ja paceissa aika tasaiset noi on, että ei ole mitään, että vaikka 80 akselereissa 95 sprint speed tai semmoista ihan sopivat finishing 93, attacking position 96, shot progression, eli kaikki nämä niin kuin päästatsit tai ne statsit, mitä haluaa olla isot, niin ne on todella isot, eli tämä laittaa kyllä palloa pussiin todella hyvin. Passingi on just semmoinen, mikä strikerilla yleensä on, ei hyvä eikä huono. Dribbling agility balance on hyvä tai ihan ok, että ei nyt ehkä ihan kankisimmalta tunnu, mutta ei myöskään ehkä ihan siltä vetreemmältä. Mutta hyvät reaktiot, se on todella iso plussa ja muutenkin ihan hyvät noi loput dribbling statsit. Myöskin jumping ja heading accuracy on hyvä, eli tämä ainakin nuppailee myöskin, on aika vahva keskityksissä. Ja ihan kohtalaisen pitkäkin oli, että ei ihan tappioa, eli kyllä tällä keskittää voi ainakin palloa stamina 91, siitä aina plussaa. Ja muutenkin siis tämä näyttää, niin kuin, tämä näyttää hyvältä lapulta, mutta ei ehkä ihan mikään huippu. Siis mä veikkaan, että siis moni tykkää Cavanista, siis vanha niin sanottu FIFA-legenda ja monta vuotta ollut Ultimate-tiimissä ihan hyvä pelaaja ja veikkaan, että sen takia moni saattaa ehkä tämän tehdä, mutta se kysymys on, että paljon tämä vaatii. Mua vähän pelottaa toi, että toi vaatii kolme osaa. 83, 84 ja 86. Eli tässä mennään lähemmäs 300 K vähän yli ehkä. Ja mä olisin kyllä laittanut tämän hinnaksi 83, 84 ja 85 mieluummin. Mutta näin ei kyllä vaadi kemiaa paljon, tai 86 vaatii 50 kemiaa, eli tähän voi vaan lykkiä oikeastaan mitä tahansa iso kamaa, mitä löytyy klubista. Mutta no joo. Ihan siis mielenkiintoinen pelaaja tämmöisiä lisää. Mun mielestä nämä on aina mielenkiintoisia, että tuodaan tämmöisiä. Sitten aikaisemmin tosiaan tuli tämä Ilkay Gündoğan 80 ja 84, eli todella halpa. Ja no siis, se on hyvä. Ihan ok nopeus keskikentälle. Hyvä shooting, hyvä passing, hyvä dribbling, hyvä defending, hyvä physical. Niin kun ei mitään huonoa, jos puuttuu keskikenttäpelaaja, niin siitä suosittelen kyllä ehdottomasti. Gündoğan on ollut kyllä aika uskomattomassa liekissä nyt viime aikoina.
Ja katsotaan, että tuliko tänne se party bag, niin kuin huhuiltiin, ja kyllä näköjään tuli. Paljonhan tämä mahtaa vaatia. 84 ja 2 tiimet viikkiä. Katsotaan, jos mä saisin tän tästä tehtyä. Mulla on jonkin verran kamaa, ei kauhean paljon, mutta vähän kuitenkin, kun ei noita paketteja ole tullut availtua. Se kyllä saattaa käydä vähän niin, että mä joudun jotain heittelemään tänne, mitä en välttämättä haluaisi heittää. No, heitetään toi lesmelu nyt, kun en mä nyt sillä niin paljon mitään tee. Katsotaan paljon me näillä ollaan jäljessä. Tää on 84, kyllä. Että vähän pitäisi kemiaa jostain saada. Ja tosiaan mä tiedän, että siellä jotkut saattaa kauhistella sitä, että miksi mä käytän näissä mun videoissa aina jotain tämmösiä pelaajia, mitä ei ehkä kannattaisi, niin se on ihan vaan sen takia, että mä haluaisin tehdä tän teille mahdollisimman nopeasti, ilman että teidän aikaa kuluisi paljon, mutta nyt tässä kyllä tuntuu vähän siltä, että tässä saattaa kyllä hetki kestää, ja mulla ei muuta kolikoita niin kuin yhtään, koska. No, jos me heitetään näin, ja näin, ja sit haetaan klubista jotain tämmösiä. Näin, ja näin, siinäkin olisi 84, katsotaan saadaanko vielä nipistettyä. Tosta ei ainakaan saa. Siitä sai vielä nipistettyä, mä katson vielä, että oliko jotain. Mä en ihan kuitenkaan halua niinku ihan niin kuin heittää tänne mitä sattuu, mutta niin kuin, ihan sen mukaan, että ei ihan älyttömästi aikaa menisi. Ja tota, no joo, ihan sama, mennään tällä nyt. Mä en halua tuhlaa teidän aikaa enempää. Tää nyt on tyhmä heittää tommos sinne, mutta mua ei nyt niin paljon kiinnosta, koska mä tiedän, että mä tulen taas saamaan täältä jotain todella huikeaa. Ja tosiaan sitten, kun paketteihin tulee jotain, niin sitten mä avaan noin paketit jollain kontenttikatsausvideolla heti ensimmäisenä. Ja tässä sieltä mahtaa tulla. Wallcout on ainakin siitä plussaa, ja tää on, en tiedä mikä tämä on. Ja tää on Falcao. Elikkä 87 saadaan sieltä. Ihan kiva on, kun heittää sinne 288, niin sieltä tulee 87 tilalle, mutta onhan se sentään hieno lappu. Ei kyllä ole mitään käyttöä, mutta jos ei koita, niin ei voita. Ja kyllä sitä täytyy iloinen silti olla, kun tuon Sancho viimeksi sai. Elikkä joo. Sanokaa, mitä te saitte Party Pack SBC:tä. Aiotteko tehdä kavaa, niin aiotteko tehdä pastoiken. Ja joo. Kiitos katsomisesta ja hei hei.